Jumalan armoa, rauhaa kaikille jälleen tasapuolisesti. Harmittaa katkaista se ja puheen sorina sieltä, mutta jos haluat sitten puheen sorina jatkoa, niin sitten on hyvä mennä muualle porisen, jotta tilaisuus ei sitten häirinny, kun on semmoisiakin, jotka haluaa kuunnella. Lasten pulupatuksen ymmärtää, mutta jos aikuiset pulupattaa, niin se ei ole mistä. Ja nyt sitten, jos ensimmäisen kerran puhelin soi, niin se annetta anteeksi, mutta seuraava puhelinsoitto tarkoittaa sitä, että koko porukalle pizzat. Ja minä ainakin 10 täytteellä otan, että se on sitten 20 €. Ja siihen kahtoin sitten puhelimet päälle. Eihän se ole pakko vastata. Niin, mutta jos puhelin soi, niin... Minä osaan sitä laittaa sitten sille. Niin, se varmasti Anneli ei osaa laittaa sitten. Tässä luin yhdestä kirjasta, en muista mikä se oli, niin... On semmoinen seurakunta on tuolla Amerikan maalla, missä on herätystä. Niin siellä kun lukee ilmoitus, että tilaisuus alkaa esimerkiksi kello 18, niin tasan kello 18 ajetaan ovet lukkoon ja kukaan ei pääse sisälle ennen kuin on sitten tilaisuus mennyt ohi. Siellä on niin arvossa Jumalan sana ja Jumalan palvelushetki, että ei sen jälkeen enää kettä oteta. Myöhästyneet saa olla ulkopuolella. Ja toisaalta tässä älyttömän hyvä ajattelepa joskus, kun ylösotto tullut, niin myöhästyneet ovat ulkopuolella. Tai sitten ajatella, että joku ylösotto, mutta entäs jos tyhjää potkassa on? Mulle sitä vaaraa ei joutu, kun minä jalkapalloilijan, muuten potkisin jatkuvaa ohi. Mutta minä en sen takia pysy tyhjiä potkaisemaan, vaikka joskus potkaisen kyllä varmasti. Entäs jos potkassa on tyhjiä sitten samalla periaatteella, että pikkusen liian myöhässä yrittää tulla, niin eipä kerkeäkään. Tämä ilta on Raamatun mukaan pelastuksen ilta. Nyt on otollinen aika, vaikka niin näin hyvä ilma. Mutta vanhaa virttä lainatakseni, minäpä laulan näin, että kel esteenä on emäntänsä, ken koettelee härkiä, ne ei kun nykypäivänä ihan kaikkea muuta. On kissan ristiäistä ja lenkkimakkaran alennusmyyntiä ja on koiran talutusta ja astutusta ja on teeren metästystä ja sitten osalla on vinksallaan tunnemaailma, ettei voi tulla pyhien seuraajan lepoon. Vaan ne perustaa niitä omia pieniä luostaria ympäri kyllä ja siellä ne asuja luulee, että nyt tämä on hengellistä. Eikö? Raamattu sanoo, kun te tulette yhteen. Eikö hyvin yksinkertaista? Jeesus sanoo, kun te rukoilette. Sanokaa näin isänne. Kun te tulette yhteen. Ei, että jos te satutte joskus ehkä joutamaan tulla, vaan kun te tulette yhteen. Alakuseurakunnan voimavara oli siinä. Kaikki tulivat yhteen. Pitivät yhteen, kaikkia yhteisenä. Ei ollut Erkki ei ollut minun kaveri, eikä sitten sinun kaveri. Ja sitten sanottiin, että ei se voi olla sinun kaveri. Myöskin uskon veljet ja sisaret, ne oli niin kuin toinen toisilleen niin kuin pitkäänkin. Eikä silläkin ole, että viiä jonnekin juntin korpeen sanoo, että nyt et saa tehdä sitä, etkä tätä, etkä tuota. Sinun pitää olla täällä tammessa tai piilossa. Tai minne korpeen. Nyt hyvä ennen vanhaa aina sanoo tätä juntin korpeen viiä joku. Niin. Ei silläkin ole, vaan silläkin. Raamatun ajatus siellä on, että uskomat tulee yhteen. Koska Jeesus purki erottavan välisen nimittäin vihollisuuden ja jos semmoista vihamielisyyttä on jollakin sydämellä jossakin vaiheessa, niin Hesekieli sanoi, että jos me nähdään, että joku tälläkin on, niin meidän pitäisi varoittaa. Ja jos se ei kuuntele sinua, niin sitten olokoon pihalla. Hyvin, Raamatusta löytyy hyvinkin semmoisia voimakkaita sanoja, mitä en nyt oikein hirveästi henno käyttää, mutta joskus kyllä tuon sitten esillekin. Tervetuloa mukaan meidän joukkoon tuomioon. Aloitetaan tuommoisella laululla, meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on.
Vai onko se ilmestyvä? Ja sitten tämän ensimmäisen laulun jälkeen joku meistä korottaa ääntä rukoukseen ja kuka nyt ekana kerkii ja siihen varmasti ottaa kaikki sitten yhtä aikaa ryöpsähtää. Ja kaikesta, mitä olet meidän edestämme tehnyt. Olet syntimme sovittanut. Ne ovat pois pyyhittyjä, kun me vain uskomme Jeesus sinuun. Ole poika ylistetty, ole kiitetty ja kunnioitettu tänä iltahetkenä ja tule meille oikein eläväksi tänä iltana. Kosketa jokaisen sydäntä, joka on kuulolla ja paikalla ja anna meille sitä elävää vettä. Sinä olet näyttänyt kuinka ja sanot, että taivaasta tulee kirkas vesi. Se tulee ja laajenee tänne maahan kohti. Kiitos taivaan Jumala, että mä oon Jumalan sanan mukaista. Kiitos, että saamme juoda ja iloita ja syödä. Saamme oikein juohua sinusta, Jeesus, rakas sinun veresi voimasta. Kiitos, että se on yli kaiken. Sinun voimasi on yli kaiken. Yli kaiken. Ja vai kaiken tehdä, mitä ihminen tarvitsee ja halajaa.
Kiitos, että siunaat puheet, siunaat koko läsnäolomme. Sinulle kunniaksi ja meille elämäksi. Tälle kaupungille myös siunauksesti olkoon tämä iltahetki ja ympäri Suomen kansan ja ympäri maailman. Sinä taivaallinen Jumala, joka olet kaiken tämän tehnyt, pidä meistä huoli. Me tarvitsemme sinua. Siunaa meitä. Armahda meitä. Oi, armahda meitä tänä lopun aikana. Kiitos, että pian tulet meidät noutamaan kotiin, mutta auta meitä siihen asti. Auta yhä ehyemmäksi, auta yhä terveemmäksi, auta yhä voimallisemmaksi sen pyhässä hengessäsi. Aamen. Sitten tämän laululäkkeen Eero. Hyvää iltaa ja Jumala armoa ja rauhaa. Kyllä sillä taivaan isällä on meille varattu paljon hyvää. Voi kun sydän olisi auki, että se pyhän hengen virta saisi virrata ja pyhän hengen tuli saisi oikein syttyä meidän sydämissämme niin, että kaikki muu olisi turhaa sen rinnalla. Niin kuin Paavalikin sanoi siellä Filippiläiskirjeessä, että hänellä oli niitä maallisiakin arvoasteikoita. Ja sitten kun hän menetti ne, kun lähti seuraamaan Kristusta, kun se muotojumalainen porukka hylykäs, niin Paavali sanoi, että minä pidän sen roskana tuon yleen kalliin Kristuksen Jeesuksen tuntemisen rinnalla. Ja kyllä sen rinnalla, jos me ystävät rakkaat se käsitettä, niin kaikki kalpenee. Siinä nimessä on syntien anteeksi antamus. Jeesus nimessä meidän nimi kirjoitetaan elämäkirjaan taivaassa.
Ja Jeesus nimessä ei ole enää mitään pelkoa. Mutta tässä lihassahan totta kai ei sitä aliarvioida tule pelkoa, on monellakin. Mutta se, että jos se Pyhän Hengen virta, Pyhän Hengen tuli saisi vallata meidät, niin aika lailla ne tuntuisi pieniltä nämä maalliset pelot sen rinnalla. Sillä se on niin valtavan suuri asia. Jos sitä käsittää sitä rikkaudesta, minkä Jumala Pyhän Henkensä kanssa haluaa meille antaa, niin edes 1% tuhannenosaa, niin se olisi aivan valtava jo. Mutta sitten kun me päästään perille, niin siellä kun on kaikki vajavaisuus loppunut, täydellisyys alkanut ja saamme aina olla Herran kanssa. Ja se on ihmeellinen se päämäärä, sitä kun monasti omassa mielessä ajattelee, että Jumala loi meidät omaksi kuvakseen ja hän on tehnyt kaikkensa, että yksikään ei joutuisi kadotukseen. Omalta puolelta on kaikki valmista. Mutta me ihmiset on, kun Raamattua lukee siellä vanhan liiton aikana, niin aikamoisia hylkäämään sen tien, mikä on se siunauksen tie. Ja sitten niitä ongelmia tulee ja sitten kipitetään Jumalalta pyytämään avuksi, kun on ensiksi itse oikein töpeksitty. Mutta kun se saisi vallata, se Pyhän Hengen tuli meidän, niin että me vaellettaisiin myös niinä hyvinä päivinä, kiittäen ja ylistäen Jumalaa hänen lahjastaan. Kyllähän se niin helposti, että leivä yltäkylläisyys, huolet on lepo, tuo itsestään selvyydeksi myös taivastien kulkemiseen, mutta kyllä sielunvihollinen sinäkin aikana jaksaa ahkerana olla, se ei lannistu ja se yrittää meidän elämäämme aina tuoda niitä asioita, mikä erottaisi meitä Jumalasta tai tekisi taivastien vaikeammaksi. Jumalan suunnitelmissa ja Jumalan valmistama taivastie on suora, kaitatie, jos se vie elämää sisään. Mutta eihän sen tarvitse leveä ollakaan, kun se on turvallista Herran kanssa kulkea. Mutta meillä on liha mukana. Ja sen kanssa on sitten aina vähän tätä taistelua. Kun loppujen lopuksi taistelukenttä on aika lähellä. Jeesus asuu siinä henkensä kautta meidän sydämessä, kun on annettu elämä Jeesukselle. Hän on meissä, ei hän ole silloin kaukana, kun se on meissä. Mutta meillä on myös lihaa, joka ei koskaan voi täydelliseksi tulla. Ja sen kanssa on jatkuva taistelu, mutta siinäkin me rakkaat ystävät saamme muistaa sen, että me olemme voittajan kanssa matkaa tekemässä, jolla on paljon armoa ja anteeksi antamusta meidän kompuroinnille, mutta ei tahallaan tehdä synnille. Se on sitten hyvin vakava asia, jos me päätetään, että no sitä armoa on ja tehdään ihan mitä vaan. Siis kompuroinnit, niin eihän isä ja äitikään yhtään hylkeä pikkulastaan, kun se opettelee kävelemään, vaikka pää kolahtaa ja itkua tulee, vaan otetaan hellästi sylle ja silitetään ja hyvin menee taas vähän ajan päästä ja uusi vauhti päälle ja taas lennetään. Ei sittenkään isä ja äiti hylkää. Sama on meidän rakas taivaan isä, hän on paljon enemmän armoa, anteeksi antamusta ja hän rakastaa meitä vielä syvemmin kuin äiti ja isä vasta. Se on niin käsittämätön se rakkaus. Mutta hän on antanut kyllä sitten myös meille oman tahdon. Jos me sen oman tahdon kautta hyljätään Jeesus, niin ei hän väkisten vie meitä taivaaseen. Mutta hänen tahto on Raamatun selkeä ilmoitus, ettei yksikään joutuisi kadotuksi. Että kaikki ihmiset pelastuu. Se on Jumalan tahto. Ja meillä on rakastava isä ja hänellä on hyvä tahto ja hän on antanut tämän ihanan kirjankin meille Raamattu. No muuten tänä aikana, kun tätä ihmiset höpöttää kaikenlaista, mitä ne saa aikaa ja mitä ne tekee ja ne pyssäyttää ilmaston lämpenemisenkin ja luulee olevansa Jumala. Ja sitten ne luulee, että ihmisille annetaan vapautta, kun sotketaan tytöt ja pojat, ettei ne ole kumpiakaan. Ne huutaa vapautta, mutta ne huutaa vapautta synnin lokahan, joka tuhoaa ihmisiä. Se olisi rakkautta, kun vaan rakkaudellisesti osattaisiin tuoda esille, että se on tuhon tie. Se on aina ollut. Sinä voisi tutkijat lähteä tutkimaan maailman historiaa. Kun on tämä luonnoton sukupuoliasia laillistettu, niin se on aina tuhonnut ne kulttuurit. Ja niin siinä käynytkin. Niin eikö tämä olisi rakkautta, että me varoitetaan ihmisiä
niin kuin minusta olisi ihan rakkautta, että me tiedetään jollakin heikolla jäillä, taikka jäillä heikko kohta, siitä ei voi mennä. Älä mene, että putoavat jäihin. Minusta on tämä ihan samanlainen varoitus, että älä mene, me hukutaan siihen. Se ei ole Jumalan tahto. Hän loi meidät mieheksi ja naiseksi ja piste. Siinä ei tarvitse keinotella yhtään mitään. Se on selkeä Jumalan ilmoitus. Mutta meidän tulee rakastaa sitä ihmistä, mutta ei hyväksyä sitä syntiä. Siis ei ne ihmiset ole Jumalalle yhtään vähempi rakkaita kuin toisetkaan. Vaan Jumalahan ei hyväksy sitä syntiä, hän suorastaan sitä vihaa. Voi kun sitä käsittäisi enempi Jumalan rakkautta, niin voi kun olisi ihana riemuiten kulkea vaikeuksista huolimatta. Tässä ajassa tahtoo niitä olla. Eilen aamuna oli tuo vasen polovi, ettei tahtonut kärsiä liikuttua eikä kävellä, mutta ne kaikki kuuluu, kun vähän ikkää tulee, että välillä kolottaa jostakin. Mutta siellä taivaassa ei pakota. Kyllä kun ajattelee, että siellä ei väsytä, eikä siellä ole kuuta eikä aurinkoa siellä taivaan, isä valaisee sen. Siellä ei suututa, siellä ei ole minkäänlaista katumista, ei siellä näe minkäänlaista kielteistä. Siellä puuttuu kaikki, mikä on vajavaista. Ja se on lahjana tarjolle meille Jeesuksessa, Kristuksessa, hänen sovintoverensa kautta. Niin se on armosta ja se perintö on lahjasta. Niin kuin Raamattu sanoo siellä roomalaiskirjeen, muistaakseni 8. luvun, että jos me olemme Jumalan lapsia, me olemme Kristuksen kanssa perillisiä. Ja se perintö on tähän maailman omaisuuteen nähden miljoonia kertoja suurempi. Ja jotkut ajattelevat, että kun täälläkin saisi enempi. Mutta mitä se hyödyttää ihmistä sen jälkeen, kun on, jos on terveys, ruoka, vaatteet, asunto, koti, lämmin. Mitä me voimme enempää tarvita? Ja sen jälkeen ei, tuo on se auto sitten vanha Lada tai hieno uusi Mersu, niin kummallakin ajetaan. Mutta se, että on nimi elämän kirjassa. Se perintö on aivan valtava. Ja sillä tiellä ohjeena on tämä Raamattu. Tämä on ihana kirja. Täällä varoitetaan niistä ongelmista. Mutta nämä ei ole meille kieltoja. Ne vaan varjelee meidät vaikeammista tilanteista. Ja meitä voidaan koitella. Mutta ei hän jätä meitä. Sillä meidän makuuhuoneen seinälläkin on se ihana kirjoitus siitä, kun ne siellä hiekkarannalla kulkee Jeesuksen kanssa. Ja sitten kun tuli tälle henkilölle oikein vaikeita ja eikä jäänytkään kuin ne yhdet jäljet sinne hiekkarannalle, niin se vähän sanoi Jeesukselle, että miksi sinä jätit minun silloin, kun oikein oli vaikeata. Niin Jeesus sanoi, että no enhän minä sinua jättänyt, että minä kannan sinua. Me ei välttämättä tajuta, kuinka paljon Jumala enkeleiden Jeesuksen kautta kantaa, varjelee ja vie meitä. Tulee tässä mieleen se yksi auton romuksi ajo nukaihin rattiin ja ajoin suojakaiteeseen silloin, kun ne puukaiteet ja siihen autoon ei jäänyt semmoista paikkaa, missä olisi voinut ihminen eikä edes tämän mittainen muovinukke säilyä ehjänä muuta kuin sinne, missä minä olin. Etupyörä oli sieltä oikealta puolelta minun selän takana takapenkillä ja nokka ja katto oli vastakkain ja kojelauta oli siinä minun rinnalla toiselta puolelta ja ratti oli käsissä, se oli katkennut irti ja sitten kun siellä tuli ensimmäinen ihminen paikalle, kun käveli ulkopuolella, sattui vielä olla sairaanhoitaja, niin että kuinka monta on, että kaikki on kuollut. Minä sanoin, että no tässä minä kävelin eikä toisia ole kyyvissä, niin sanoin, että ei sulla pilikka tämmöisellä paikalla. Minä nukäsin housun lahkeen ylös, pikkusen säärestä tuli verta, että no kyllä tuolla tuommoinen todistus on. Sanoi, ei voi olla totta, että kyllä nyt on suojelusenkelit ollut sinua pitämässä. Ja se on totta. Ilman sitä ei ollut aika muuttaa ikuisuuteen vielä silloin armeijan aikana, vaan vieläkin saa Herran armosta mennä. Mutta välillä kyllä on ne koti-ikäväkin. Kyllä siellä kotona olisi hyvä olla. Mutta jos taivaan isällä on vielä hommia, niin tehdään niitä siihen päivään asti, kun hänellä niitä on. Mutta nyt luetaan tältä. Tätä ihanaa Jumalan sanaa kolossalaiskirjeen 3. luvusta ja 12. jakkeesta eteenpäin. Jos joku ajattelee, että Raamattu on höpö, niin se on ainoa kirja,
mikä on toteutunut suurimmalta osalta ja toteutuu lopustakin. Se on aivan turha, mitä ihmiset sanoo. Se vaan ihmetyttää, että ne suurimmat Jumalan vastustajat toteuttaa kaiken nopeammin Raamattua. Et ne ei tiedä, miten kovia Raamatun toteuttajia. Et kannattaisi lukea, että jos haluaa olla uskoton Raamatulle, niin ei edes ihan tekisi kaikkia niitä hommia. Niitä kielteisiä kylläkin toteuttaa ne, mitkä on ennustettu Raamatussa. Tämä on ihana kirja. Tämä tulee, on pitänyt paikkansa ja tulee pitämään paikkansa. Täällä sanotaan näin. Kolossalaiskirjeen 3. luku ja jae 12. Siitä aloitetaan. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan, niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Tässä on muuten semmoinen tavallaan tämmöinen niin kuin kehoitus ja jopa käsky, mutta se on ihana käsky. Ei aina helppo toteuttaa, mutta jos voi sydämestään antaa anteeksi, niin antaja saa eniten. Se vapauttaa katkeruuden vaarasta ja ei tarvitse selitellä eikä mitään, vaan kun antaa anteeksi. Se on valtava rikkaus elämää antaa anteeksi. Mutta sitten kun tässä on niin kuin Kristuskin on teille anteeksi antanut, niin ajatellaan, Jeesus näki erkkipojaa täällä 2000-luvun kummallakin puolella ja se ristillä maksoi kaikki minun syntivelät. Ja kun minä vain pyydän ja sanon, että nyt minä kompuroin, anna minulle anteeksi, anna voimaa, että ei enää tarvitsisi kompuroida. Mutta jos sattuu, että taas kompahtuu johonkin rissuun, niin taas saa mennä Jeesuksen. Niin jos me niin täydellisesti pystyttäisiin elämässä ystävillemme, matkakumppaneille, puolisollemme, kaikille antamaan sydämestämme anteeksi, niin tämä tie olisi vielä rikkaampi myös ajallisessa elämässä. Se tuo rikkautta. Ei ole aina helppoa, mutta Jeesuksen kanssa yhdessä sekin onnistuu paljon helpommin kuin itse yrittää. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side. Rakkaus muuten on semmoinen asia, että Jeesus antanut siitä sen aivan käsittämättömän kuvan meille, kuinka Jumala rakastaa ihmistä. Hän jätti sen mukavuusalueen poistua sieltä ihanuudesta, mistä äsken puhuttiin, että missä on kaikki täydellistä. Poistui sieltä. Tuli ihmiseksi maan päälle. Hänelle annettiin ruumis. Hänellä oli tuntoja, näköä ja kaikki niin kuin meillä. Häntä halveksittiin. Hän oli Jumalan poika, kaikki valtias. Hän olisi voinut pölläyttää ympäriltään kaikki kuoliaaksi. Mutta rakkaus, ihmiskuntaa kohtaan, kesti niin pitkälle, että hän meni ristille ja hän antoi henkensä. Niin kuin Jeesus sanoo siellä, että ei sitä minulta oteta, vaan minä annan sen. Ja sitten kun hän antoi henkensä, niin kävi siellä Tuonelassa ja kävi hakemassa ne avaimet, että Paalla ei ole sitten enää. Kun hänet pannaan lukkojen taakse, niin hänellä on ne avaimet. Ja sitten ihana, hän nousi ylös. Hän elää. Ja hän on Raamatun mukaan siellä isän oikealla puolella ja hän rukoilee meidän puolesta. Ja hän on sanonut sanassa, että minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Kaikki valtias Jumalan poika Jeesus, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Rakkaus on näin valtava häneltä. Ja vallitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsutut yhdessä ruumissa. Olkaa kiitolliset. Siinä olisi kanssa yksi opettelemisen paikka myös minulle, että kipittäisi vähän useammin sinne kiitosalta. Se on paras paikka, muuten nurinakavulla on paljon pahempi asua kuin kiitoskadulla. Vaikka sitä joskus tuntuisi, että mulla on nyt aihetta nurista. Nyt on semmoista ja semmoista. Nyt olisi aihetta nurista, mutta siellä kiitoskadulla on siinäkin tilanteessa parempi pyrkiä menemään sinne asumaan. Kiitollisin mieli. Ja sitten tämä ihana
kirja tässä, sanotaan tähän, tästä, että me tutkittaisiin sitä. Runsaasti asukoon teissä Kristuksen sanaa, opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa. Psalmeilla, kiitosvirsillä, hengellisillä lauluilla, teisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissänne. Ja sitten, ja kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki teette, tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Paljon hyviä ohjeita ja lohdutusta meille. Pyritään siihen, että luovutetaan koko sydämemme, elämämme Jeesukselle. Ei pakosta, vaan käsittää, että meitä rakastetaan. Ja meidän kanssa ollaan tällä matkalla. Ei tarvitse yksin taivaalta. Siunausta kaikille. Jos
olemassa niitä kuupia, mitä ennen vanhaan piirrettiin ja pikkupoikahinkin mietti niitä, niin sitten kun ajateltiin, että siellä on kultaiset kadut ja kristallivirta ja kaikkea mahdollista, mutta sitten tämä lauluntekijä pudottaa tavallaan meidän ajatukset tai nostaa taivaallis sinne maallisista, vaan ensin tahdon nähdä Jeesuksen. Hän, joka maksoi pelkäni mun syntien ja iäisyytensä, saa sitten olla siellä hänen luonnossa. Sitten tottuu kahtelemaan varmasti, ei kuulta, että tuon takkista tällä tapella jytällettiin ja toisiaan tapettiin ja työtä tehtiin. Ja sitten kun joku sai rinkulan sormiin, niin sitä tiettiin sitten jo. Näytettiin toisikin, että kun mulla on nyt 300 €. Toinen on noita platinasormuksella. Hoppeasormukset. Ei tämä nyt niin kättä pitää taskussa tai riissuu kokonaan. Mutta ne kihlat, mitkä on meistä maksettu ja millä on ostettu meidät ja kihlattu, niin ne taisi olla siellä Golgatan ristillä ne kihlat. Ja se on vähän niin kuin pikkusen kallisarvoisempi, mitä se renkula meidän sinun tai minun sormessa. Ja taivaasta kuitenkin nähdään sitten, että veren merkki on otsassa Herran omilla. Meidät on kihlattu yhdelle ainoalle, ettei meillä olisi muita jumalia. Ja jos se kullan kimallus sieltä, niin kuin Roope Angallikin, Lontikin kullan kimallus kimalteli, niin se palasi maailman teille. Sinne jonnekin kauas menneisyyteen luuli, että sieltä se onni löytyy. Minun niin monen uskovan ja niin monen ihmiseni nähnyt tehneet samaa virheä, että he luulevat, että se menneisyys, sieltä se joku auttus löytyy, mutta Jumala on niin viisas, että hän koko ajan luo uutta. Hän koko ajan rakentaa meidän elämää. Se vanha elämä voipi siellä olla perustuksena ja pohjana ja viisautena, että ei ennen töppäillä samalla keinoa. Mutta jotkut sitten on niin kuin pesty sikaryppeen rapakossa ja koira pala oksennukselle ja ajatella, että no tästä se auttu repii ja tuhottaa samalla hirvittävät määrät sitten jälleen kaikki. Ennen kaikkea itseänsä, mutta siellä yleensä kaikki moni muukin sitten kärsii. Muistatan sen laulun palaa en eiliseen, katson vain huomiseen. Unohtaa tahdon virheet eiliseen. Kiittää saan Jumalaa, joka mua johdattaa ja vie kerran kotiin ikikunniaa. Niin on älyttömän mukava jättää se eilinen. Se ei saa huomiseen huuttaa, mutta sitten jos se jääpi huomiseen huutamaan, niin sitten käypi silläkin, että pallaa sinne eiliseen aina ja pesty sika menee rypeämään rapakossa. Moni, se tarkoittaa siis älyttömän monia eri asioita. Mutta Erkki-veli puhui aika taitavasti tuosta anteeksi antamisesta ja sitten minä mietin, että mistä sen tietää, että minä olen antanut anteeksi? Mikä on semmoinen varma merkki, että sen tietää, että on antanut anteeksi? Sitä kato, ei tarvitse luimistella. Saapi mennä ihmisen noka ettei ihan reippaasti ja lyhyvät kädet ympärille ja sanoa, että kuule, että minun puolelta on kaikki ok. Asettua siihen omaan olotillaan, mikä kuuluu. Mutta jos ei ole kaikkea annettu anteeksi, niin sitten kuule käypi niin hassusti, niin kuin joskus on nähnyt, että ei ole niin kuin laulussa sanottu, että kaksi miestä nukkuu, ei kun kaksi naista nukkuu, ei kun miten sen on. Miestä nukkuu samalla vuotteella, nykypäivänä se on totta. Mutta jos mies ja vaimo esimerkiksi vettäytyy toinen toiseen nurkkaan, minusta se ei ole sitten ennen niin kuin ihan oikein, jos se jonkun kähränän takkeen vettäyttä, niin tietää, että ei ole annettu anteeksi. Tai jos lapsi ei huvita kotiin tulla, niin tietää, että ei ole annettu anteeksi. Jotakin on hampa. Se on siitä tietää, että anteeksianto on täydellinen, kun ei tarvitse kyrräillä eikä kierrellä. Pystyy kävelemään kohti ja sanoo, että minun puolet on kaikki sieltä.
Ei sitä tarvitse toiselle sanoa, sillä voi loukata syvemmin, mutta kun itse sen tietää, pystyy itse sanoa. Ei minkään näköistä rikettä, kettää vastaan. Ja älyttömän hyvä olotila. Eikö olekin? Ja kultainen sääntö löytyy Raamatusta, minä ennen kuin mä tähän sitten, niin tähän mikä mulle sydämelle tipahti tämä ajatus, niin kultainen sääntö, siellä on niin kuin tahdot ihmisten tekevän teille, niin tehkää te samoin heille. Että sieltä se vaan aina sitten tullo takaisin. Ja kyllä minä niin kuin tuossa alussa aloitin, että niitä on niitä pienen pieniä luostareita ympäri Suomen maa, ja ne ihmiset ovat mettäytyneet, että tämä on täydellinen seurakunta, kun minä yksin törötän siellä. Ei ole. Jeesus opettaa, että lammaslauma kokkoontuu yhteen ja sudet tulee yksin ja ympärille. Se on hyvin yksinkertaista. Ja sitten on lammasten vaatteessa, voi kusta olla niin hurskaan näköisiä. Sisältä raateleva susi. Näin Jeesus sen opettaa. Ei se ole minun sana. Mutta Jeesus opettaa, että tulee meidän luoksemme niitä yksinäisiä susia lammasten vaatteessa. Ja ne tuntuu sitten hienolta ja kuitenkin ne sitten alkaa reppiä. Ja niin kuin alussa jo sanoi, että viiä juntin korppeja siellä haaskaksi tehdään sitten se. Se oli semmoinen kotikylä, meillä poikien sanonta, siellä on paljon muitakin, mitä ei kehto aina käyttää, mutta tuli tuossa lähtissä mieleen se, että miten niin ennen vanhaan sanottiin juntin korppe. No joo. Mutta oli ihminen missä hyvänsä, niin Jumalan silmiltä ei ole piilossa. Teki ihminen mitä hyvänsä, niin Jumalan silmiltä ei ole piilossa. Ja ajattelepa sitten vielä, kun se joskus pistää Erkin tai Markun tai jonkun tämmöisen Pirjan tai Lean tai ihan Eevan kautta puhumaan asioita, että nyt ei ole kaikki hyvin. Että sinä olet loukkaantunut. Sen, että on antanut anteeksi sun käytöksestä, näkyy se, tai välttämättä ei näy jos hyvä näyttelijää. Ja näkyy kuitenkin, että on loukkaantunut ja siellä on anteeksi antamattomuus sitten loukkausta. Niin. Jumala näkee sen, että nyt ei ole kaikki hyvin. Ja sen takia hän sitten monta kertaa tulee ja sanoo, että nyt on pikkusen sairasta täällä ja tuolla. Ja koskettaisiko me vähän sitä sydäntä sieltä, että se paranisi. Ja voi mikä ilo ja riemu se on, kun huomaa, että ei minkäännäköistä moitetta eikä syytettä, eikä tuomijaa kenttä kohtaan ole silläkin on niin kuin väärällä tavalla. Vaan joka ikisen ihmisen pystyy kohtaamaan kasvatusta. Niin. Sitä nimittäin me ei saa itse vaikka ihan saa. Vaan Jumala suuressa armossaan tulee ja koskettaa sydäntä. Ja vielä meille sanon, että meidän pitää uskaltaa julistaa vapaus kukin lähimmäisille. Mutta Luukas 15. Jostakin syystä tämä Luukkaan evankeliumi on semmoinen, mulle ollut lemppariluku pitkä aikaa. No varmaan vuoden jo tätä lueskellut ja aina sieltä jotain vähän sen lisää löytyy. Tässä puhutaan kadonneiden luvusta. Ne oli nimittäin tärkeitä ne kadonneet. Siellä on 1/100 lammasta, 1/10 rahaa. Mutta kuitenkin aina tässä ydinpainopiste on Jumalassa, joka etsii kadonneita. Ei niissä kadonneissakaan niin, vaan siinä, että mitenkä ja millä tavalla Jumala kadonne ottaa ja hoitaa sitä kotiin. Luetaan alusta lähtien sitä viennettäisessä evankeliumia. Kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan häntä. Mutta fariseukset ja kirjan oppineet nurisivat ja sanoivat, että tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Niin hän puhui heille tämän vertauksen. Jos jollakin teistä on 100 lammasta, hän kadottaa yhden niistä. Eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja mene etsimään kadonnutta, kummes hän sen löytää, kun huomaat, kun taas susi ottaa sen yhden ja vie erämaahan ja raatelee sen siellä. Ja saattaa olla, että se ei palaa koskaan enää pyhien yhteyttä.
Löydettyään hän panee sen hartioilleen tämä kadonneen iloite. Ei mennyt ja sanonut, että on tällainen pöli joku. Mitä enää tälläkin taas? Taas kun sinä karkasit. Vaan ilo mielin nostaa hartioille. Ja kun hän tulee kotiin, kutsuu hän kokoon ystävänsä, naapurinsa ja koko vapiksen porukan ja sanoi heille, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin lampaani, joka oli kadonnut. Minä sanon teille, samoin on ilo taivaassa suurempi yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin 99 vanhurskasta, jotka eivät parannusta tarvitse. Tai jos jollakin naisilla on 10 hopearahaa ja niin edelleen, mutta ei mennä siihen. Tässä sanottiin, että löydettyään hän panee sen hartioillensa. Muistatko semmoista lasten taulua joskus aikoinaan, missä Jeesus kertoo ensinnäkin Raamatussa olevansa hyvä paimen. Sitten hänellä on tuota lammas tällä kertaa niin kuin nakattuneen kahta puolta, niin kuin, että maha on niskaan vasten. Ja sen kanssa sitten kävellä haivattelua sieltä erämaasta niin, tai sieltä katsomispaikasta ja tulee niin 99 erämaahan jätetyn luokse. Oletko koskaan ajatellut, että erämaassa voidaan olla koko seurakuntana joskus sen takia, että Jeesuksella tärkeämpi tehtävä ehti yhteen? Kyllä ne oli vähän huvittunut, että täällä sitten joskus saadetaan aika kuivissa olosuhteissa olla niin kuin tänä iltana, kato. Pastori Sahara Kuivinen saarnanne. Mutta sitten kunhan Jeesus tuli, sitten kyllä alkaa viin virtaa. Siis molemmille hartteille pistää etujalat, ehkä vasemmalla ja takajalat oikealla, kummankin se nyt on parempi. Ja sitten jalakkosta kiinni ja lammas on siinä masupaimenen niskassa kiinni. Ja molemmat kädet pitävät lammasta jaloista kiinni, ettei se vahingossakaan puttaisi eikä pääsisi rimpuilemaan. Ja sitten koko lauman paimen lähtee niin 99 luokse, jotka hän heitti erämaahan uskoen ja luottaen, että se pysyy kasassa. Mitä hän oli mahtanut sitä ennen paimen tehdä? Oli varmaan syöttänyt lavat murin päin niitä lampaita ja juottanut ne oikein viimeisen päälle, että ne siellä röyhtäili vihreällä nurmikolla erämaassa jossakin pienellä tasanteella. Ja sitten Jeesusta nyt me lähdettiin. Mutta kai tuo paimen tiesi, että ne pysyvät laumana. Suuri oli luottamus paimenella. Minusta kyllä ilo. Katella, että te olette pysyneet laumana. Aina joku käy maistelemassa vähän tässäkin laumassa, mutta enimmäkseen samat ihmiset pysyvät aina laumana. Mutta huomasitan, että hyvä paimen ei antanut lampaan lantustella laumaan, vaan hän kantoi turvallisesti sen takaisin. Ei Jeesus sanoi, että hei, lappa tulla, mennään nyt. Vaan hän asetti niskan ja kaksin käsin pitäen sitten kiinni sitä. Eikä antanut keppiä, vaan oman turvallisen ja vahvan hartiaseutunsa. Ja vahvat kädet vielä turvasivat sitten tippumiseen. Eikö hyvä kuva siitä, että kun Jeesus löytää sen kadonneen, ja se ei ole enää karkkuun juoksemaan, se ei sen verran riutunut siellä erämaassa, niin hän kantamalla tuo sen seurakunta. Minusta se on älyttömän sievä kuva siitä. Tuo hyvä paimen ei myöskään tuominnut, eikä syytellyt, eikä muutenkaan sättinyt, eksinyttä, vaan syli ja olat olivat vastassa. Mutta siitä ei kuitenkaan saa tulla tappaa, että karkkailee, vaikka se tuottaa mielihyppää olla Jeesuksen kyydissä. Siitä ei saa tulla semmoinen tapahtunut armo riittää. Armo riittää. Kyllä se Jeesus hakkee armo riittää. Mutta joskus saattaa olla erämaan armoilla, että susi kerkee ennen paimenta. Ja sitten käypi hassusti. Nimittäin jos tuo lammas ottaa tavakseen sitten aina, tavakseen aina karata ja saadakseen olla paimenen kyyvissä, niin hyvä paimen lopulta otti sitten sen säädilun ja kahteli, että mä tuossa semmoinen sopiva kohta ja sitten ja se on poikki. Välttämättä se särki. Ja
sitten asettaa sen syllin ja kantelee, että se sääriluun rukoilla suorassa ja totuutta tällä keinon paimenen läheisyyteen. Hyvä paimen nimittäin lopulta napsotti jalasta luun poikki ja kanniskeli, että se kivun ja rajoitetun liikunnan, mutta myös paimenen huolenpidon kautta kasvaisi paimenen ja rupesi pysymään laumassa. Se on hyvän paimenen ominaisuus, että hän niin halusi pitää laumassa sen. Kun tiesi, että ei erämaan armolla pitkään irtolaumassa juoksentele koiralla, jolla on 10 000 kertaa parempi hajuaisti, samoin varma kuin sudellakin, kaukkaan jo haista, että hei, tuolla ei ole ihmistä, tuolla on ehkä lammas. Pidetäänpäs paistiksi, pojat. Mutta hän ottaa iloiten olalle, nykyisin tajeta mieluummin erottaa seurakunnasta, kun ottaa iloiten vastaan, jos joku on langennut. No se on maailman mieli seurakunnan vallannut, että ei mitään muuta kuin amputointia vaan, mitä me käillä tehdään, mitä me jalalla tehdään ja mitä me sormilla tehdään ja korvakin joutaa pois. No niin, mutta hyvän paimenen toiminta ei lopu siihen. Se ei tee sitä lampasta lihoksi. Tässä ei niin sanota. Eikä sanota niin. Hyvän paimen järjestää juhlat ja sanoo, iloitkaa kanssani. Löysin kadonneen lampaan. Ja aina kun kadonnut lammas löytää seurakuntayhteyteen, niin meille pitäisi olla Kristuksen mieli. Iloitkaa minun kanssani. Miltähän se tuntuisi, jos aina pistettäisiin kakkupöyttöön. Nähtäisiin, että joku eksynyt pallaa, niin ei mitään muuta kuin kakkupöyttöön. Juhla pystyy ja 10 asti iltaisella sitten vietettäisiin yhdessä rupatelle ja rukkoille ja siulaten toinen taistelta. Eikös näin pitäisi mennä? Minä nimittäin olen nähnyt, miten kun tuolla maailmassa rypenyt ihminen tulee joihinkin piireihin, niin olen minä nähnyt, miten sitä käyttää. Siellä enkä käänty, että nuohikkonen tänne tullaan. Kahvi kerjätä melkein piti, että ettäkö työ voisi antaa kupposen kahviin. Olen minä semmoista kokenut joskus, mutta en minä heitä kohtaa katkera enkä vihainen, mutta minä opin siitä, että maailman mieli oli vallannut ihmiset. Ei ollut ennen ilo. Löysin kadonneen lampaan ja silloin seurakunnasta kuohahti. Vieläkö tätä tässä juhlia pitäisi? Ei, se pian karkkaa kuitenkin uudelleen. Mitä tuohon panostaa? Se on nykyajan motto. Ja toinen kerta repsahti. Ei kannata. Erotetaan pois. Jeesus teki niin paimenna ollessa, että hän napsautti sääriluun. Pysyit sinä laumassa kuin sylissä. Hyvän paimen järjestää juhlat, iloitkaa kanssani. Löysin kadonneen lampaani. Ja sillä hetkellä seurakunnassa kuohahti valitettavasti monesti. Mutta Jeesus sanoi, että minä olen hyvä paimen. Ehkä palkkalainen. Jeesus siis sanoo, iloitse minun kanssani. Yksi on löytynyt. Toki me iloittamista 99, vaikka ei ole niin monta olekaan, mutta teitä kuitenkin on enemmän kuin 99, minun mielestä. Koska te olette kuitenkin täällä mukana ja jotenkin aina niin kuin sydäntä lämmittää. Tietää, että jos joku paikka, niin täällä saa olla oma itsensä. Ihan joka paikassa ei ole tavalla. Mutta Jeesuksen seurassa saa pitää allustella ihan tämmöinen karvapallero, niin lammas niin kuin sinä ja minä. Ja vaikka vähän pässikin joskus on, niin siitä ne saa olla. Lampalla on pehmyvillä, kärsii vähän pökätä. Iloitkaa minun kanssani. Yksi on löytynyt. Iloitaan toki niistä 99, mutta ajattelepa mitä Jeesus sitten sanoo. Taivaassa on ilo, kun yksi syntinen kääntyy. Koko taivas kuhatta. Hei, jes, nyt tuli joku usko. Ne kuulee siellä, kun iso kirjasivu kääntyy. Ja taivaan isä ottaa kynä ja alkaa kirjoittaa. Hei, puhumassa tuli muuten tänä iltana yksi uskon kajahtaa läpi taivaatte. Taivaassa kuohahtaa. Kaikki kautta. Aivan viisaa tuli huuska. Jes, mahtava juttu.
Nyt on yksi löytynyt. Jälleen syntynyt uutta. Minä illalla kuulin uutisen, kun oli syntynyt pikkulapsi. Tuosta pirjosta oli tehty iso mummo. Kiitos Jeesus. Pikku pojan napero oli syntynyt. Ja tuota, se on suuri ihme. Eikö totta? Jos ei Jumala joskus olisi Aadamista Eepaa erottanut. Nykypäivä ihminen ei erota Aadamia ja Eepaa ennen keskenään. Minä kyllä erotan. Niin. Kyllä minä huomioon, että parta kasvaa tämän sen puuttumisen. Kyllä minä erotan tytön ja pojan. Jumala kun erotti Aadamista. Niinhän silloin pisti semmoisen ihme jutun, että ne lähtee niinku lisäytymään. Ihan luontoja, ja jos ei muuten, niin pistää sitten semmoisen vetovoiman, että se on pakko. Keväällä vallan niin hirveä hinku. Siihen aikaan tuskin mahtoi kevättä olla velikkö. Jumala erotti ne ihmiset, että ei tuo mies ole näin. Ja sen sanan voimasta, olkaa hedelmälliset, lisääntykää ja täyttäkää maa. Sen Jumalan sanan seurauksesta on uusi ihminen syntynyt. Se on ihme. Mutta se ei ole vielä mikään hirveän suuri ihme, jos kahdesta pikkusolusta kasvaa tämmöinen iso ihminen. Mutta se on suuri ihme, että kun sitten tämmöinen isoksi, hirveän isoksi kasvanut, joo, pikkukilppu. Niin sitten syntyikin uudestaan ylpeältä. Se on minun mielestä maailman suurin ihme, että sydän vaihtuu. Niin taivaan isä sanoi ja Jeesus sanoi, että kun hän löytää tämän, tällä kertaa ihmisiä saa ottaa syyllisen lähteä kantamaan, niin hän ottaa rinnasta kivisydämen pois. Meillä oli joskus tällä kivisydän, minkä pikkutyttö puotti lattialle ja särki. Ajattele, tuommoinen 2-vuotias tyttö pystyy särkemään kivisydämen. Sulta ja muuta. Se pystyy särkemään sen. Mutta Jeesus ei sitä koskaan särke. Hän tulee varroin sinne ja tekee rintalastan aukassa ja sanoo, että otetaanpas nyt se kivisydän pois. Se on se aika hassukuulonen, kun se kivisesti tekee. Antaa tilalle lihassydämme, mihin on ohjelmoitu Jumalan tahtoilla. Mikä on sitten pehmyt rakastamaan ja raastettavaksi. Nimittäin usko vaan aika pitkälle tuotu raastettavaksi tähän aikaan. Ja ellei niin olisi, niin me kohta oltaisiin ylpeitä keikareita, että ei meidän kanssa kukaan pärjäisi. Uskot sä, että hyvä paine etsii? Ehkä sinua, ehkä minua. Ja vielä siihen anteeksi antamukseen. Muistatko Kainin ja Aabelin kertomuksen? Mitä tapahtui, kun oli sydämellä sopimaton asia? Toinen pakeni. Olisi ollut eri helppo anteeksi antaa. Olisi sanottu, kuule nyt. Minua jurppii vähän tuo minun uhrisavu menee täällä, mikä tässä on vikana. Niin piti mojauttaa toinen hengiltä. Ja sitten pakomatka alkoi. Aika surullista. Mutta jos tänä iltana joku kaipaa sitä, että sydän on kova, se pitää saada pehmiäksi. Tai tuntuu siltä, että mikään ei maistu. Tai tuntuu siltä, että tässäkö tämä kaikki oli. Ja voisiko minun kukka auttaa? Niin älä palaa entiseen. Älä eilis. Jumala luo uutta. Kun Jeesuksen luo tullaan, niin hän pystyy uudistamaan meidät alta sekunnista. Hän pystyy myöskin semmoisen ihmisen, joka ei vielä koskaan Jeesusta tuntenut. Niin tekemään tuttavuutta alta sekunnissa. Antamaan kaikki synnit. Hänen verensä kautta. Ihminen sanoi, että joo, mä uskon Jeesusin. Ai sinä kuolit mun vuoksi.
Ja sen jälkeen saa hallalla, että tyhjä hauta kertoo voitonsa. Kuolemankin Jeesus voitti kokonaan. Jonkut ihmettelee, onko Jeesus totta, taruako vain. Onko sekään totta, kerran elän vain. Kuinka saisin niihin varman vastauksen, että voisin elää kaiken parhaiten. Jumalalla poika yksi ainoa, joka tuli taivaan kirkkaudesta, kantoi kaikki synnit maailman, että elää voisin hänen olla. Ystäväni kallis kuule sanomaa, kolkatalla kaikki kahleet katkeaa, tyhjä hauta kertoo, voiton sanomaa, kuolemankin Jeesus voitti kokoon. Se on voitettu valta, samu kuin synnin valta. Jeesus sanoi, että hän on kuoleman ja tuon elämän. Ja kun hän avaa, ei sitä kukkaan sulje. Ja kun pistetään lukkoon, niin kukkeellepä sanoo toista avaa, että ei kuulemma kopia tehty. Eikö Jukka Lehto kaossa tästä, että ottaa tuon Jukka Lehtohansa. Vaikka sillä avaa menee, hän ei ole sote. Nyt minä lopetan nämä kuivan saarnanipestä ja kohta virvoittavien vetten tykyä. Ja lauletaan tuohon sitä hyvästä paimenesta seuraavaksi laulun. Ja täällä on sitten Eevalla ja Eveillä on ilmeisesti joku sanankohta niin, tai todistuksen paikka. Eveillä kuuluu olevan, niin tuu sinä sano sitten ekana ja katsotaan sitten, kuinka tämä jatkuu, tämä loppuhomma, ennen kuin poistut tämän kahville.
saa olla aina meidän teema numero 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Siis teema. Niin, armo ja rauha minunkin puolestani ja kaikille nettikatsojillekin, hei hei. Taas tämä nokkakoppa on täällä. Minulla on vaan on niin ihmeellisiä asioita tapahtuu. Koko ajan semmoisia pieniä ihmeitä, semmoisia arjen ihmeitä. Että tämäkään nyt ei ole niin, tai oikeastaan minulla tapahtuu isompikin ihme. Ihan todellinen melkein pelastuksen ihme, rukouksen voimalla eräälle vuodepotilaalle siellä Sotkamon vuodeosastolla. Mutta siitä minä kerroin jo tuolla sunnuntaina, niin minä en ihan Eevan tähden ja ajan kulumisen tähden, niin minä en sitä tarinaa enää jaksa tässä kertoa. Mutta minä kerron teille semmoisen iloisen tarinan. Minä tykkään hirveästi. Siis mä rakastan Jumalan luomaa luontoa. Että metsä on niinku ollut minulle aina kaikki kaikessa. Ne ihan pienenä tyttönä kiipesin. Kotini on nimeltään Lammin rinne. Niin semmoisen vaaran, eli rinteen päälle. Alle kouluikäisenä. Ja ilahdutin äitiä, kun poimin päälärillisen mustikoita tai puolukoita. Ja se oli niin turvallista, kun koti näkyi. Eikä tämäkin ole vähän niin kuin vertauskuvallista, että kun koti on näkyvissä, niin on niin turvallista olla. Missä tahansa. Sitten minä olin koirani kanssa metsässä ja laskin sen melkein aamupimeässä luottavaisena. Niin kuin me luotamme tähän meidän taivaan isäänkin, niin luottavaisena minä päästin. Tai niin kuin Jeesus päästää meidät. Tänne alhaalle kulkemaan ja olemaan ja tekemään tätä vähän tätä evankeliumityötäkin ihan kenelle tahansa, niin samalla tavalla minä luottavaisesti laskin koirani metsään ja lähdin sitten sen koiran jälkiä ja hirven jälkiä niin kuin seuraamaan. Minä seurasin uskollisesti niitä jälkiä ja minulla on oikein hyvä koira, niin minä pääsin parhaimmilla 40 metriinkin siitä hirvestä. Mutta enpä minä nähnyt sitten sitä. Ennen kuin kolmannen kerran minä vaan sitkeästi kuljin niitä jälkiä ja halusin nähdä sen kohteen. Niin kuin me haluamme nähdä sen Jeesuksen siellä tien, sen kapoisen tien päässä. Eräänä päivänä. Ja minä sitten lähestyin oikein varovasti sitä haukkua ja niin minä sitten lopulta näin. Ja kyllä se aina se suuri eläin, miten se voi tulla toimeen tuolla karussa luonnossa. Tässäkin se oli suolla. Ja siellä se vaan märehti ja jotakin suoheinää söi. Iso, ihan valtava lehmä. No. Sitten minä yhtäkkiä hokasin, että oho, minä olenkin sitten jo aika kaukana autosta. Ja sitten minä jo katsoin, että no kyllä minua on ihan viisainta. Alkoi jo polveenkin pistämään, kun sitä on sitä vaivaa jo, vaikka minkälaista. Niin minä ajattelin, että no minä oikaisin, menen tuonne suoraan, luoti suoraan tästä nyt sitten vaan eteenpäin jatkan. Että tulen seuraavalle tielle, tai oikeastaan sille tielle, missä minä olin aamulla aikaisin käynyt. Että se oli vähän niin kuin tuttu. Ja siellä oli myös taloja sen tien varressa. Ja sitten kun minä olin kävellyt jo kaikkiaan yli 6 kilometriä, niin minä aloin, mulla ei ollut vettä eikä mitään ja päivä vaan lämpesi. Niin minä tietysti heitin rukouksen tuonne taivaaseen, taivaan isälleni, että Jeesuksen nimessä, isä, auta minua. Minä en kerta kaikkiaan jaksa. Minä en nyt jaksa kuule edes kävellä. Minä olin vähän heikosti nukkunut ja
olen paljon valmiin, kun äiti on kuolemassa. Siitä on ollut todella, todella paljon surua, mutta Herra auttaa ja antaa joka päivä voimaa mennä tämänkin asian kanssa eteenpäin. Kunnes minä pääsen iloitsemaan, että äiti on päässyt taivaaseen. Sitten alkaa melkein riemujuhlat, mutta tämä siirtymäaika ottaa aika koville. Niin otti sekin siirtymä koville. Niin minä pyysin, että Herra auta. No ensimmäisen talon pihaan tultua, niin minä koputin ja kolkutin ja ovet oli lukossa. Ja voi että, minä vaan kiskoin puseron tiukemmin ympärilleni ja painoin pääni rintaan ja kasvoni päin tuulta semmoisella peltoaukealla. Että ei kun taivalletaan sitten. Ja minä en yhtäkkiä kuulu koiran haukahduksia ihan läheltä. Ja minä en ollenkaan edes muistanut. Ihan kun se olisi taivaasta tipahtanut se seuraava talo siihen sen tien vasemmalle puolen. Ja kun minä olin jo ajatellut, että minä kävelen tuonne sinne ainakin 4 kilometrin päähän. Sitä kaikkia sinne autolle oli ainakin 8 kilometriä matkaa. Että jotakin olisi kyllä voinut jo vähän uuvuttaa. Alkaa niin kuin väsyttämään se ajatuskaan, että huhhuh. Mutta niin minä uskoin vahvasti, että kyllä Herra auttaa minua. Se on auttanut minua muulloinkin ihan tavallisissa näissä arkiasioissa. Ja niin minä tulin sitten siihen talon kohdalle, jota minä en edes muistanut olleen. Ja minun määränpääni oli sen seuraava talo, jossa minä olin ollut kerran jo lomittamassa. Ja tiesin, että siellä oli hirvittävän mukava isäntä ja emäntä. Että heiltä olisin viimeistään kyllä sitten apua saanut, tai siis autokyytiä. No minä tulin talon kohdalle ja sieltä hyökkää musta vihainen koira. Ihan hirveästi hyökkää. Ja minä ihan pelästyin hetken ja sitten minun piti ihan itseään rauhoitella, että mutta ethän sinä pelkää koiria. Ja minä käännyin katsomaan oikein varovasti sitä koiraa, niin mä huomasin, että se on hyvin nuori, se on pentu. Se on suorastaan pentu. Mutta se oli kooltaan korkeampi ja isompi kuin tämä jäntäntin pystykorvani. Eli se oli tuommoinen, se oli korkea, iso, niin kuin iso koira. Ja sitten minä ymmärsin, että se pelkää minua yhtä paljon kuin minä häntä. Ja minä en sitten ojennellut käsiäni, vaan pidin ne visusti tälleen täällä takana. Ja minä vaan katsoin sitä koiraa silmiin ja juttelin sille mukavia, että hei hei, ja en älä pelkää, älä yhtään pelkää. Minä en ole vaarallinen ja haistele vaikka, niin minullakin on koira. Ja se kulkaa rauhoittui ja minä käännyin jatkamaan matkaani ja kohta se nuuskasi minua jo takareidestä. Ja minä katsoin takaa vasempaa ja ei kun se mokoma kuule lähti teputtelemaan minun perään. Ja me tullaan isomman tien risteyksiä. Se vaan tulla teputtelee siellä perässä ja näyttää sille, että minä menen kuule sinne, minne sinäkin. Olit sen verran kivaa ja ihana, että oikein niin kuin koira voi katsoa sinua niin ihanasti, että minä menen sinne, minne sinä olet menossa. Ja enhän minä voinut mitään muuta kuin kääntyä takaisin. Hilipotella mahdollisimman joutui sinne sen kotipihaan. Ja sitten se vähän siinä kotipihan ympäristössä taas huristui, niin mä lopulta ymmärsin, että sehän vaan paimensi sitä kotipihansa. Sitten minä kolkutin ovea ja sieltä tuli oikein vanha pappa avaamaan oven tuommoisen rollaattorin kanssa. Hän sanoi, että tule sisään vaan, mutta hetki, hän joutui kahvin loppuun. 10-12-vuotiaista tyttöä näkyy siellä olohuoneessa. Mä, että tytöt hei, että Antakaa tälle tädille, kuulkaa, vettä, että minulla on aivan hirveä jano, että minulla jäi vesipullot ja kaikki ja minä kuolin jano. No lapset laski heti vettä ja antoivat minulle ja minä sain vettäkin. Ja sitten minä uskalsin kysyä, kun se pappa hörppäsi se kahvisen, että ajatko sinä vielä autoa? Hän sanoi, että kyllä. Ja minä, että no saisinko minä mitenkään kyydin tuolle juonnontien varten, että minne on vähän kaukana sieltä. Ja se sanoi, että joo, totta kai. Sitten se kertoi matkalla autolle jo, että
Hän oli halvaantunut vuosia sitten, ja, mutta hän silti ajaa autolla ja oikein mielellään ajaa, kun se liikkuminen on niin rajoitettua. Sitten minä aloin, että miten minä korvaan sinulle tämän, että kun minulla ei ole rahaa eikä mitään, että entä jos minä kulkiessani joskus tuon sinulle pienen konjakkipullon? Se on semmoinen metsästys, mehtämiehille kelepaa aika usein tämmöinen konjakki. No tämä mies sanoi, että no ei, minä en juo mitään. Enää. Hyvin painokkaasti. Enää. No sitten hän otti minut kyytiä, me ajelimme ja ajelimme, huristelimme siinä. Minä siinä kerroin, että minulla se on niin upea koira tuolla metsässä ja minä olen vähän pettynyt, kun minä en saanut sillä koskaan hyvää tulosta. Minä haluaisin sillä voittaa joskus, tai edes saada iso ykkösen. Että kun se on aina vaan semmoisia mitättömiä ykkösiä, se ei pidä ollenkaan niin kuin totta sen koiran taitoja ja lahjoja ei anna edukseen ollenkaan. Ja pappa sanoi, että sinulle niin tapahtuu kuin sinä uskot. Ai kun minä liikutuin ihan, mulla ihan tuli vedet silmiin ja minä muutama kyyneleen siinä tirautin. Siitä lämmöstä ja siitä ystävällisyydestä, mitä tämä mies minua kohtaan, ihan tuntematon mies minua kohtaan osoitti. Päästi minun auton kohdalle. Hän sanoi, että no on sulla ainakin oikeita merkkiä, kun on Toyota. Ja minä, että kun ei vieläkään ole sitä rahaa. Ja hän sanoi vaan, että ei todellakaan tässä. Kiitos on hyvä, kiitoksilla selviää. Sitten minä ojensin käteeni ja me oikein kättelimme rohkeasti vielä. Hän sanoi olevansa joku mies, en muista nimeä, Lieksasta. Ja kun minä siitä autosta nousin, minä ymmärsin, että minä olin kohdannut veljen. Hän oli takuulla uskova veli. Ja sitten vielä kun minä sitä... Ja sitten se vielä sanoi siinä autossa muuten, että niin sinulle tapahtuu kuin sinä uskot. Niin minä olin ilmoittanut koirani tuonne vaarojen haukkuihin. Se on semmoinen Kainuu, melkein niin kuin piirimestaruuskilpailut. Siinä otetaan vain 40 koiraa ja pääpalkintona on kivääri ja 2 tutkapantaa ja taulutelevisio ja ihan hillittömät palkinnotkin. Ja minä olin 21. varakoira. Varalle ilmoittautunut. Kuvitelkaa, heti seuraavana yönä minulle tuli sähköposti, että tervetuloa vaarojen haukkuun. Siis minä olin niin liikuttunut, minä olin niin kerta kaikkiaan liikuttunut, että Jumala voi. Aivan. Minä olin 21. varasijalla ja minulle laitetaan sähköposti, että tervetuloa vaarojen haukkuun. Aamen. Yritän laulaa tässä tällaisen erään laulun, jossa on vakavat sanat. Minne ystävä ompi matkas määrä? Minne tiesi vie, tiedätkö sä sen? Onko suuntasi oikea vai väärä? Sitä ystävä sulta kyselen. Onko uskosi pahan palvelusta? Maiset riemutko huvinasi vaan? Onko taivahan toivo vielä musta? Jeesus ystävä vieras sulle ain. Synnin ruusuja nuorena sä poimit. Ilomaljatkin juot sä pohjahan, vaan et muista, et Herran eessä täytyy sunkin tekosi kerran vastata. Kuule ystävä, Jeesus, onko sulla elon iäisen, hänkö sinut vie?
Synnin malliasta, jos sä tahdot juoda, niin käy kuoloon elämäsi tien. Tullos luokseen joutu osoi tänään, elon iäisen luonansa sä saat. Tiedät ystävät elämäsi tiellä, ilman Jeesusta murretta on vaan. Kun minä ajattelin tätä iltahetkeä ja kyselin Jumalalta, että mitä, niin mulle tuli Simson. Siitä on aika, en muista, onko koskaan puhunut. Ja kerrotaan tässä, tämä on Tuomarien kirja 13. luku, ihan ensimmäinen. Ja israelilaiset taas tekivät sitä, mikä oli pahaa Herran silmissä, niin Herra antoi heidät filistealaisten käsiin 40 vuodeksi. Ajatelkaa, niin pitkä aika. Filistealaiset hallitsivat Israelia ja sitten tämä Simsonin syntymä tapahtui. Hänen äiti oli hedelmätön, mutta siinä Jumala teki ihmeen. Ja enkeli tuli ja ilmoitti, että te saatte pojan. Ja sitten oli tarkat ohjeet, mitä piti pojan kanssa tehdä. Älköön syökö mitään, mikä viiniköynnöksestä tulee, viiniä ja väkijuomaa. Hän älköön juoko, älköönkään syökö mitään saastaista. Noudattakoon hän kaikkea, mitä minä olen käskenyt hänen noudattaa. Vaimolle annettiin tällaiset ohjeet. Ei saanut syödä sellaista sopimatonta ruokaa, eikä viiniä, eikä mitään, ettei tämä vauva niitä itsensä saisi mitenkään. Ja sitten sanottiin, että sillä katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan partaveitsi, älköön koskettako hänen päätänsä, sillä poika on oleva Jumalan nasiiri äitinsä kohdusta asti, ja hän on aloittava Israelin vapauttamisen filistealaisten käsistä. Ja sitten sanotaan, että tämä oli tuomarina, tämä Simson, 40 vuotta. Ei paljon kerrota tässä, tästä ajasta, kun hän oli tuomarina ja miten hän toimi. Mutta sitten kerrotaan näistä hänen häistään ja kun hän meni filistealaisen naisen kanssa, halusi mennä avioon, vaikka isä ja äiti sanoi, että eikö ole omassa joukossa, eikö ole israelilaisissa sinulle, miksi sinä otat ympäri leikkaamattoman. Ja tästähän on israelilaisille annettu ohje, etteivät ne saisi mennä naimisiin muiden kuin oman kansan heimolaistensa kanssa. Ja siinä oli se syy, etteivät ne houkuttele ja vie syntiin niihin omiin epäjumaliin. Ja, mutta Simson tästä ilmeisesti vähän haksahti, vaikka Jumalakin tietysti salli tämän ensimmäisen avioitun, sanotaan tässä näin, että se oli Herrasta, mutta että sai aiheen näitä filistealaisia vastaan. Mutta mitä tämä nainen, nämä filistealaiset olivat hirveän äksiä ja äkäisiä, että kun Simson siellä touhusi heitä vastaan, että sitten kun oli, Simson esitti sellaisen arvoituksen, että jos te 7 päivän sisällä sen selitätte, niin te annatte hänelle 30 aivinapaitaa ja 30 juhlapukua, mutta jos ette selvitä, tai jos selvitätte, niin hän antaa, mutta jos ette selvitä, niin te annatte minulle. No, tätä vaimoa sitten oikein jahtasivat, että sinun pitää viekoittele. 7. päivänä he sanovat Simsonin vain, viekoittele miehen selittävän meille arvoitus, muuten me poltamme sinut ja sinun isäsi talon tulella. Oletteko kutsuneet meidät tänne köydyttääksemme meitä vai kuinka? Vaimo pantiin näin tiukille, että poltetaan tulella, jos ei Simson selvitä tälle vaimolle tätä arvoitusta. Ja niinhän siinä kävi sitten, että Simson tuskaantui, kun 7 päivää häntä ahdistettiin ja ahdistettiin. Mutta se sitten sanoi näin, että ellette olisi kyntäneet minun vasikallani, ette olisi arvoitusta arvanneet.
näin kävi. Mutta sitten Simpson vähän sen suuttui siitä ja lähti pois, ja se isä antoikin sen sitten hänen vaimonsa toiselle, ja taas oli aihetta suuttumiseen. Ja sitten Simpson teki niin, että se on noita kettuja, oliko sitä 300 kettua, ja sitoi niiden hännät ja pani tuleen, ja se hävitti ne pellot ja viljan, ja siitäkös nämä suuttuvat nämä filisteelaiset, ja ajatelkaa, se poltti sen Simpsonin vaimon ja sen kodin, ne paloivat. Ne filisteelaiset niin suuttuivat tästä, että kun tällä lailla Simpson kosti heille. Mutta tämä ei vielä ollut se pahin tapaus, mikä tapahtui. Sitten minä uskon, että Simpson tässä vähän luiskahti siitä omasta tehtävästään. Hän oli tuomarina. Ja olihan tässä sekin, että hän ei ollut naimisissa, kun se nainen annettiin toiselle, vaikka he oli vihitty. Mutta sitten kuitenkin hänen omat kansalaisensakin, kun ne jahtasivat tämän Simpsonia ottaa kiinni, niin ne luovuttivat hänet näille filisteelaisille. Vaikka Simpson sanoi, että ettehän tapa häntä. Ei, vaan me sidomme sinut köysillä ja luovutamme. No niin, ja sitten filisteelaiset iloitsivat, että nyt me saimme, mutta se vain repäisi ne köydet. Hänellä oli sellaiset voimat, että hän voi leijonankin, kun tuli vastaan, niin hän vain repäisi sen. Hänellä oli tällaiset yliluonnolliset voimat, ja sitten kun hän taas meni, ikävä vaan, hän meni tällainen kuin Delilla nainen tuli, ja hän oli siellä, niin taas tuli nämä filisteelaiset, että sinun pitää se Simpsonilta saada se tieto, missä on hänen voimansa salaisuus, missä se on. Ja tämä nainen rupesi jahtaamaan Simpsonia, että Simpsonilla olisi pitänyt jo kellot soida. Olisi pitänyt jo herätys olla, että nyt ollaan menossa vikaan, nyt ollaan menossa harhaan. Mutta oliko hän sitten niin sumentunut siinä vaiheessa, että vaikka Simpson vähän valehteli niille, että kun hän valehteli, että jos minut sidotaan uusilla köysillä ja jos kudot minun pääni 7 palmikkoa ja niin edelleen, mutta hän vain ne katkaisi, ei ne pitäneet häntä. Mutta sitten kun sanotaan tässä, ja kun hän joka päivä ahdisti häntä sanoillansa ja vaivasi häntä, niin hän kiusautui kuollakseen. Ja sitten hän kertoi, ei ole partaveitsi sattunut eikä hänen palmikoita ole leikattu. Ja sitten kun ne leikataan, niin hänestä voima poistuu. Ja silloin filisteelaiset tulivat ja leikkasivat häneltä hänen nukkuessaan, ja Simpson luuli, että hänellä on voima päällä, mutta ei ollut enää, Jumala oli poistunut. Ja silloin ajatelkaa, nämä filisteelaiset sokaisivat, silmät ottivat ja ottivat vaskikahleisiin ja veivät sinne, ja Simpson pantiin jauhamaan siellä. Että he nauroivat ja juhlivat, että nyt me saimme. Mutta Jumalalla oli vielä Simpsonille armoa. Ja siellä Simpson varmaan rukoili, rukoilemalla rukoili Jumalalta armoa, että anna hänelle vielä tämä armo, että hän saa tästä nousta ja kostaa näille filisteelaisille. Ja sitten kun nämä filisteelaiset laittoivat juhlat pystyyn, niin hänet tuotiin sinne hauskuttamaan. Mutta se oli sellaisten pylväitten varassa se, missä nämä juhlijat oli. Oliko niitä 3000 juhlijaa, niin se sanoi, joka häntä talutti, että vie hänet sinne pylväitten luokse. Ja kun hän siinä sitten rukoili, silloin Simpson huusi Herraa ja sanoi, Herra, Herra, muista minua ja vahvista minua ainoastaan tämä kerta. Oi Jumala, niin että saisin filisteelaisen yhdellä kertaa kostua molemmat silmäni. Ja silloin se rakennus, se
se murtui ja ne kaikki kuolivat sen alle. Ja Simsa sanoi, että vaikka hänenkin henki menee, niin antaa mennä. Että... Mutta hän pääsi taivaaseen. Että oliko tämä Jumalalta keino Simsonin kohdalle, ettei hän menisi syntiin eikä pitemmälle leikkisi synnillä, sillä synti erottaa meidät Jumalasta. Niin tämä oli aivan kuin Jumalan sormi Simsonin kohdalla, että vei hänet taivaaseen. Kun hän siellä parannusta teki ja rukoili, niin hänen hiuksensa kasvoivat ja voima tuli hänen yllensä. Ja tämä on meillekin vakava luku, vakava kertomus, ettemme leikkisi synnillä, ettemme leikkisi millään muotoa. Mitenkä synti tulee niin ovelasti, niin kuin tuossa sanottiin, susi lammasten vaatteissa tulee ihmistä houkuttelemaan. Niin kuin tässäkin käytettiin tätä, näitä naisia, joissa Simson itse teki väärin, kun hän ei vetäytynyt pois, vaan antoi nämä naiset houkutella ja houkutella. Mutta Jumala armahti, että, mutta en tiedä, tapahtuuko kaikkien kohdalla näin loppu hyvin, mutta sanoisin vaan, että ei suosita syntiä, pannaan synti pois, katkaistaan se ennen kuin se tulee niin voimakkaaksi, että me voi enää peräytyä, että sanotaan, että jos synnille antaa pikkusormen, se viipi koko käden. Että ei anneta aihetta, vaan varjellaan sydämemme puhtaana, varjellaan Jumalan edessä. Tehdään parannusta pienistäkin asioista. Ei se pienikin asia, siitä voi tulla suuri asia, jos ei sitä parannusta tehdä. Että Jumala auttako ja armahtako meitä tämän päivän kulkijoita, sillä vihollinen vaanii, vihollinen etsii, vihollinen kulkee ympärillä niin kuin kiljuva jaloveura. Mutta kun me saamme olla hyvän paimenen hoidossa ja annamme hänen hoitaa meitä ja suojella meitä ja olemme lähellä hänen sydäntään, niin me selviämme voittajina perille, että ystäväni kallis, jos sinua on synti houkutellut, niin tee täyskäännös. Tee parannus, niin Herra armahtaa sinua. Ja eikä tarvii mennä näin pitkälle, kun Simsonin kohdalla meni. Häneltä meni silmät ja meni tehtävä, meni työ, johon Jumala oli hänet asettanut. Mutta olihan hän sitä ennen 20 vuotta tuomarina. Mutta sitten tuli tämä alamäki. Että Herra auttakoon meitä, tämän päivän kulkijoita, että olisimme totisen tien kulkijoita ja perille pääsemme Jumalan armosta. Kiitos rakas taivaan Isä, että saamme rukoilla armoa itsellemme, saamme rukoilla armoa Kuhmon kaupungin väelle, saamme rukoilla armoa Suomen kansalle, Herra, ettei synti meitä sokaisisi, pimittäisi meitä, vaan me tekisimme parannusta Jumalan kasvojen edessä ja nöyrtyisimme hänen edessään. Ja ottaisimme armon vastaan silloin, kun sitä meille tarjotaan, sillä tulee yö, sanoo sana jopa näin, tulee yö, jolloin enää ei voida työtä tehdä. Tällainen pimeyskin vielä tulee maan päälle erään kerran, mutta nyt voimme tehdä, nyt voimme kutsua ihmisiä parannukseen, löytämään Jeesus Kristus, Herra. Sinä kuulit. Eräs henkilö pyysi muistamaan esirukouksen. Herra, sinä tunnet tämän henkilön. Me tuomme hänet tässä sinun alttarillesi. Auta häntä Jeesuksen nimessä. Ja jos on muitakin, jotka kaipaavat Jumalan armoa ja kohtaamista, niin kohtaa heitäkin. Anna sinun hyvä kätesi kohdata heidät siellä, missä he ovat. Jeesus rakastaa heitä ja haluaisi, ettei kukaan hukkuisi synnin pettämän, ei kukaan jäisi pedon hampaisiin, vaan olisi halukas olla hyvän paimenen seurassa. Kiitos Jeesus, että tahdot siunata ystäviämme, tahdot siunata jokaista kuulijaa tänä iltana Jeesuksen nimessä. Aamen.
sen. Haluan koko pienen elämänsä ja minä olen rukoillut kädettyyn päätämme ristissä, että taivaan isä ottaisi hänet kotiin ensi yönä. Perästä kuuluu, kuinka tässä käy. Mutta enkeli kädessään kuuluu. Jeesus kädestä kiinni. Sitten tänne tulee näitä rukouspyyntöjä ja aiheita tänne Facebookin sivuille, niin muistetaan heitä ja kannetaan yhteisistä rukouksissa. Minä olen aina, kun olen henkilön puolesta rukkoillut, joka on rukouspyynnön tänne heittänyt, niin sitten painun tykkään nappia sillä, että ihminen tietää, että hänet on huomioitu ja ihan oikeasti on sitten jokaisen, joka sinne on jotakin kommentoinut, niin siunan vähän erikseen. Ja sitten jos on jotakin semmoista oikein henkilökohtaista, mitä et halua toisten näkevän, niin sieltä löytyy sitten ainakin minun henkilötieto tai Messengeri sieltä, niin pistä siihen tulemaan viesti, niin minä sitten huokkailen. Välttämättä kaikki en ennätä vastata, minunkin aika rajallinen joskus, mutta kuitenkin mulla on aikaa sitten tuolla yksinäisyydessä aina huokkailla niiden asioiden puolesta. Ensi lauantaina Esko Taipale Olavi Stenbrutti tulloo. Ja muistetaan rukouksia. Tai pitäisikö saada se, me monesti ihmiset esitellään, mutta tärkein unohtuu, mutta kai te tulee kuitenkin Jeesuksen seurassa. Voidaan siunata toinen toistamme, jos uskallat vierellä olevaa siunata ja koskettaa varroin tai ojentaa kättäsi, että sinäkin saat kosketuksen. Ja kun me lausutaan Jeesus-nimi toistemme ylle, niin siinä on paljon enemmän kuin vain se nimen lausuminen. Herra, kiitämme siitä, että saadaan tässä tulla sinun eteesi. Tämmöisenä kuin ollaan. Meidän ei tarvitse olla yli-ihmisiä eikä yli-hengellisiä. Meidän ei tarvitse ponnistella olemaan jotakin muuta. Ei jotakin erikoisempaa, joka olisi ihmeellisessä suojassa tai turvassa kaikilta maailmalta. Mutta meidän sydän on turvassa Jumalan armossa ja siitä me kiitämme. Me tiedetään isän, että kun niin kuin Jopi sanoi, kun tämä nahka on yltäni riistetty, minä saan nähdä Jumalan. Hän oli uskon mies ja uskon miehet joskus joutuu Jopin koettelemuksiin. Auta, että kärsimyksen polte ei saisi meitä pilikkaamaan onne. Senkin kaiken keskellä voitaisiin korottaa katseemme ja tietää se, että meidän vapautuksemme aika on lähellä. Että jos ellei tämä lopu, niin kuitenkin taivaan koti hämmättää. Herra, tahdon oikein julistaa Jeesus sinun nimesi näiden ystävien yli, jotka nyt ovat kuulolla, jotka ovat tulleet sinua kohtaamaan ja heidän sydämensä syvimmät ajatukset ja aivoitukset, isä, sinä näet. Ja Herra, me olemme anoneet sinulta asioita ja sinun sanasi vakkuutta, että anokaa, että teidän ilonne olisi täydellinen, kun me saadaan Jumala sinulta rukousvastauksia. Niin kiitos, että saadaan anoa sinun tahtosi tapahtumista omassa elämässämme, sinun johdatustasi, kun sinä rukoille kulkevia johdatat. Mutta niitä, jotka eivät rukoile, niin ehdollis minä et myöskään pysty johdattamaan, koska sinun sanasi vakuuttaa, että minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoilleen. Jeesus ajatoi niin, että oikein semmoinen rukouksen henki saisi laskeuttua meidän elämämme ylle ja me oltaisiin niitä ihmisiä, jotka ovat olleet Jeesuksen seurassa, ovat viettäneet aikaa rukouksessa ja Jumalan kasvojen etsimisessä, myöskin paastossa ja yhteydessä Jumalan palveluksessa. Herra, kiitos, että näin saamme jättää myöskin itsemme, mutta sydämeltämme myöskin ne rakkaat omaiset sukulaiset, joita olemme kantaneet. Herra, ota sinä huomasi heidät. Eksyneet sinä tahdot etsiä ja kadonneet tuoda takaisin. Herra, näet, että monet nykypäivänä ovat eksyneet laumasta ja että sinä tahdot tuoda heidät takaisin. Jeesus, kutsu sinä heille ja kanna heidät takaisin sinun oman ostolaumasi Jeesuksen nimessä. Ja pikkupoikamme siunattaan Pirjan toiveen kotiin, Herra, tahdomme siunata koko perheen siellä ja isää niin, että kaikki menisi jatkossakin hyvin ja ennen kaikkea, että sillä perheessä Jeesus sinä saisit tulla perheen pääksi.
jo se, että me saamme kätkeä kaikki toinen toisemme veren alle puhdistumaan ja elämään ja uskomaan siihen, että Jeesus, sinä olet suorittanut kaiken ja meille jää usko, jonka sinä vaikutat Jeesuksen nimessä. Näin lausukaa minun nimeni Israelin kansan ylle sinun sanasi vakuuttaa. Ja Herra, kun me olemme Abrahamin tyttöjä ja poikia, niin lausumme Jumala sinun nimesi ja uskomme, että sinäkin siunaat heitä niin kuin sanassasi lupaat. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvonsa sinulle, olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkää kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen. Olkaatte siunatut ja kahville tai teelle sitten.